Ja että pimeässä soittaa. No kokeillaan. Itepähän meni kehumaan. Katsotaan. Pannaan valot pois. Ja siellä näkyy noin glowing fretboard dots, eiku mikä se oikein. Hoi, kuvat. Merkit. Oliko tässä nyt hirveästi järkeä? Näköjään aika hyvin tuossa kuitenkin näki. Ehkä täällä tuli vielä valo jostain muualtakin, niin ei ihan täys pimeys ollut, mutta komeasti ne hehku. Noi dotsit. Mitähän sitten seuraavaksi? Moi moi!